Ajelin rauhassa autolla. Ihan porvarin paikalla. Siinä kunnantalon kohdalla. Alla mun takavetokorolla. Tie oli aivan mutkaton. Kunnes rinnalle ajoi mopopoika levoton. Heilutteli mulle keskimmäistä sormea ja huusi, onko pakko ajaa 2-3? Huusi vielä jotain niinku, eikö sun japsi paska liikuu? Nyt pitää mopopojalle näyttää ja kaasupolkimen pohjaa käyttää. Urku auki käänsin Mikkilän tielle. Otsaan tuli hiki ja kainalot haiskahti hielle. Kauaa en kerennyt kakkosta käyttää, kun nokan suunta jo oikealle näyttää. Piruuttani veri liikerakennuksen vastakarvaan. Ei kai sieltä ketään vastaa tuu näin mä arvaan. Tuossa oli muuten ennen safkapaari. Nyt siinä makaa joku känninen vaari. Taksikämpän kohdasta jyrkästi vasemmalle. Hyvä ettei kukaan kuskeista jäänyt alle. Osuuspankkia kohti hullu kiilto silmissä aloin painaa. Kysyisikö Tuominiemeltä samalla uutta autolainaa? No nyt ei kerkiä, on pakko klopit voittaa. Miltä tuntuu ajaa pankin portaat alas päätimme koittaa. Siitä vedin 200 läpi lautatarhan. Jos Alangojari näkis repis se multa irti joka perskarvan. Hätä saada nokka oikeelle oli jo mulla, kun nyrkkiä heiluttaa mulle jo kirjakaupan ulla. No siitäkös mun mieliala aina vai kiihtyy? Jotenkin alkaa tässä tratin takana viihtyy. Vetäiskö tästä suoraan ja läpi City käytävän ajaa koittaa? No ei sentäs, joku tolkku järki yrittää voittaa. Ei muuta kuin raivolla vasemmalle ja päälle kylmää naurua. Vai pitäisikö tässä kohtaa laulaa jo maamme laulua? 1000 ja 100 nuorisoseuran ohitte täyttä hourua. Ajatuksen ajaa kohti Syreinin koulua. Päätin vielä hurjuuteni kakaroillekin näyttää. Kuovitellen koulun pihan mustilla juovilla täyttää. Hetkeksi siinä näkyvyys katosi ja tuli tumma hetki, kun pari sekuntia yritti nokkapellillä roikkoa rehtori Erkki. Kaasupohja ja meno muuttui aina vain hurjemmaksi. Tähän vauhtiin ei pystyisi varmaan edes Marttilan taksi. Ei mua haittaa, vaikka mua häpee nyt koko suku. Koska seuraavaksi mulla päällä on kuitenkin puupaltto ja valkoinen puku. Tältäkö tuntuisi ajaa oikeasti rallia? Samalla tähyili jo vasemmalle uimahalleja. Haaveena prääsätä urheilukentällä monta rinkiä. Mutta nyt näyttää siltä, että on pakko ajatuksesta tinkiä. Seuraavaksi hätäjarrutus. Renkaat alkoivat ulvoa ja inistä. Transporteri poikittain edessä ja näyttää mulle vilkkuvaloa sinistä. Yritin tilannetta siinä sitten jotenkin keventää. Ei saada hommaan ikään kuin valoa. Heittelin mukaan vitsejä. Niin ja matkin Petrisaloa. Hei, toi sun tutkaspäin honkia näyttää sulla. Unohdetaan koko juttu ja pistetään koko porukalle kahvit ja pulla. Niinpä. Ei ne nauranut. Se vitsi tietenkin oli täysin mauton. Kortti multa meni. Parempi hommaa kai mopoauton. Tarttis joskus ajatella.